Minecraft, mutta maailmasta on 1% enää jäljellä. Yhdestä chunkista on siis luotu mappi, jossa me pystytään tehdä vaikka mitä. Ensimmäinen Netherin ja päihittää Endissä olevan Ender Dragonin. Tullaanko me tää päihittää vai kuollaanko ennen sitä? Se jää nähtäväksi. Mutta katsokaa näitä ihania maisemia sillä välin, kun mä koitan selviytyä. Joten siis eiköhän aloita. Sillä välin kun mä hakkaan tuolla puuta, niin tilaa se kanava ja tykkää videosta. Mä koitan saada 100 tilaajaa ennen kesää. Kiitos. Pakko kerätä noita saplingia, koska me ei muuta tulla selviämään tästä. Me saatiin 6 saplingia näistä. Tää tulee varmaan ihan sairaasti spavnaaneet mobeja, joka on sen takia, että tää on niin pieni chunkki tää. Mä menen kyllä tähän. Anteeksi vaan, mä menen kyllä nyt tähän. Mä en oo tiputtaa sua, koska mä voin tehdä susta vielä jotain suurta. Noniin. Olisiko mä päästä nyt pikkuhiljaa nukkumaan? Noniin. Sweet dreams. Noniin. Mitä täältä löytyy? Mitä? Okei, Enchant Golden Apple. Efficiency. Golden ingotteja. Obsidiania. Tollasta löytyy. Sitten tää nyt. Ja tää. Nyt ainakin tonne. Nyt. Me voitais tehdä meille itsellemme pikaksia lähteä mainaamaan. Onks vielä F5 tänne? Kun mä tässä nyt lagailen, niin mä voin selittää, mitä mä ihmettelen tässä. Mä ihmettelen sitä, että näin pienellä alueella pystyy lagaan niin paljon, kun tossa näyttää. Mulla on yhdessä kohtaa freeskittää, jonka jälkeen sitten tää alkoi lagaa vielä entistä enemmän. Mutta nyt mä tiedän, mistä se johtuu, ja te saatte tietää sen tämän videon aikana, mistä tää lagi johtuu. Nyt te joudutte vaan kärsimään tällä gameplayllä. Mennään takaisin videoon. Mun on pakko vai katsoa pelkästään oikeastaan ylöspäin. Tässä mun on pakko vähentää mun chunkkien määrää. Katsotaan nopeasti. 2 chunkkia. Nyt ei lagaa enää. Vähensin 2 chunkkiin. Okei, nyt lagaa taas. Mut kun mä katson tänne, niin se ei lagaa. Tänne nyt on vähän parempi. Eikä se niin paljon haittaa, jos niinku chunkkeja puuttuu vähän. Mut siis... Hitto tossa on paljon rautaa. Mitä ihmettä. Otetaan nyt nää raudat tästä. Lähdetään sitten etsimään tuota timanttia. Mä en tiedä löytyykö tästä chunkista. Mä vaan näin jonkun videon, että yhden chunkin ja sit mä päätin ladata tänne. Mä en oo kattonut mitään etukäteen. Paitsi mä oon kattonut vaan tän luolan osuuden. Että täältä pitäisi löytää aika paljon rautaa. Mutta mä en oo ihan hirveästi kattonut tästä mitään. Mut joo. Hakataan nopeena. Ja jos sä haluat pelata tätä mappia, niin sun pitää ladata tää mappi yhdestä linkistä. Jos mä muistan, niin mä voin pistää linkin deskiin, mutta katsotaan nyt muistanko. Tunnetusti mä en ihan hirveästi hyvin muista, mutta katsotaan. Ehkä mä sitten muistan. Mulla oli nyt 27 rautaa. Okei, siis mä en pysty katsoa alaspäin. Tää lagaa niin paljon. Miksi mä tulin näin alas? Tää lagaa ihan sairaasti. Kiitos Javaselle ja Kultaharkolle siitä, että annoitte tähän mappiin idean. Kiitos oikein paljon. Minkä kattoo heidän kanavat Kultaharkko ja Javast. Joo. Aina kun mä katon Voidiin päin, niin mulla alkaa lagaa, paitsi ei tälle. Tuolla alhaalla mulla alkaa jonkun ihan sairaasti lagaa, mä en tiedä miksi. Kun tässä kohtaa ei lagaa, mutta sitten niin kun mä menen alaspäin, niin sitten alkaa taas lagaamaan. Mä en tiedä mistä se johtuu. Timantti hakku me tarvitaan tuolla. Sitä meidän pitää mennä kaivamaan. Koska mä en voi mennä tosta sivusta, koska se alkaa lagaa niin paljon, että mun on pakko kaivaa tälleen. Perinteisellä tavalla.
Mut hei, jos sä oot päässyt tähän kohtaan videota, tilattaa kanava ja tykkää videosta. Se auttaisi mua tosi paljon. Ja mä koitan saada ennen kesää 100 tilaa tänne YouTubeen, joten... Vittu! Okei, tää lagaa ihan sairaasti. Okei, tää ampuu ton kilven läpi. I love this game. Mikä tää mun FPS on? Se niinku mut tää johtuu jostakin ja meidän pitää selvittää mistä tää johtuu sitten jossakin kohtaa paljon. Ja sitä menee 90, mutta mä vannoin, että toi on kyllä 30. Ja tää niinku pyörittää. Se saattaa johtua tästä videostakin. Mä kuvaan tätä. Sitten mennä Oulu. Kiitos. On pakko päästä täältä oikeesti pois. Housut ja kengät. Noin. Okei. 4. Hakataan nyt näitä endermaneja tässä jonkin aikaa ja sitten yritetään haukata sitä. Nyt meillä on kaikki tarvittavat perlit ja nyt me vaan tehdään itsellemme timupikaksia ja lähdetään mainoimaan noin turhat kamat tuolta pois. Ja sitten lähdetään tonne Netheriin. Jaha, oottekin täällä torikokouksessa. On täällä missä kulmissa. Amoro. Se on pitkäs no siis siihen. No! Oh. Nyt oli lähellä. Se oli vahinko, sori. Tää. Laki loppu! Se johtui tosta! Mä arvasin, että se johtui tosta. No niin, nyt voidaan pelata ihan täysin kunnolla. Jota siis, siinä oli lagin syy. Se oli siis pelkästään toi yksi se Enderman spawneri, joten se oli vähän nienää. Mä tajusin sitä aika alussa, tai siis mietin sitä, mä tajunnut sitä, mut sitten se, niin. Se johtui siitä, että se toi liikaa partikkeleita, mutta siinä olikin se lyhyesti selitettynä. Mutta niin. Mennään takas videoon. Meillä on rappuset. Näin. Näin. Ja näin. Missä täällä on... Eiks täällä placeja? Tuolla. Tuolla on toinen kerros. Siis miksi se on tehty tälleen? Oh my days. No ei saa haittaa. Ottaa vähän lisää blokkeja ja lähdetään tänne alaspäin. Sitten odottelemaan.
Mulla on peaceful jonkun syystä päällä. No ei ihme. No ei ihme, että tänne ei oo spawnannut. No ei ihme oikeasti. Pakko lähteä. Mä en tiedä mistä toi peaceful on tuolla ilmestynyt. Mä en oo todellakaan halunnut ainakaan pistää sitä. Mietikin jo, että mistä syystä tänne ei spawnannut. Ihan saakelisti. Kyllä tätä. Mä otan järkyttävän paljon. Lähetän nopea. Mä 5 minuuttia aikaa tuota. Lähden pakkiin nyt meidän. Tuo vielä. Mä oon kirjaan. Kestä. Oi saatana, että tuita tänne kotiin. Aika. Riitä, että se on seinille. Pientä ikäpä. Liikaa saa. 6 riittäkö? No, kyllähän riittää. Tehty. Siinä ei kestä kauan, kun vedettiin tää notch-kapla. Ai kato. Pääset tulihaan. Mitä sä just teet? Häh? No sitten. Jep, kaikki on mitä tarvitaan ja tiedät vaan paikoilleen ja eiköhän lähteä. Moro. Mä menisin pois noiden takia. Enter Dragon! Where are you? Mä just vittu unohdin blokit. Kaikista tärkeimmän asian mä unohdin. Ei Okei, sä osuit just muka tohon. Mitä? Sä osuit just milliaukosta just vittu tohon. Oot sä nyt tosissas? Oota tosissas. Et sä oikeesti tosissas. Sä oot ärsyttävän. Kiitos. Voitko nyt häipyä siitä? Ei! Nyt mulla riittää. Juosta. Nyt juoksu. Juoksuta. Noin. Päästiin piiloon. Hetkinen, eihän me voida voittaa tota ilman bovia, koska eihän se koskaan myöskään laskeudu. Koska tää on niin pieni chunk. Laskeudu. Kuulen sen tosta äänestä. Sitten koitetaan päästä tuo tornin päälle. Tää on ehkä hulluin fightti, mitä on ennen nähty. Yksi chaseplate vastaan. Tää yläjunkilla. Noniin, sit mennään. Tää on aika paskis mitään rakennus tehdä. Noniin, sit mennään. Ei! Joo, ei No, me ei onnistu tässä haasteessa, mut jos haluat nähdä toisen osan tästä, pistä tälle videolle tykkäystä. Jos me saadaan, sanotaan 10 tykkäystä tälle, niin mä lupaan koittaa tätä uudestaan. Me varmasti onnistutaan, ja tilatkaa kanavat, tykätkää videosta. Nähdään seuraavassa videossa. Se olisi moro.